Olkaan nää nyt melkein synkassa kaikki vehkeet, kyllä. Tervetuloa kaikki merkkivammaiset ja ruosteaddiktit tänne seuraan kahtelemaan taas mersuvideoita ja autojuttuja. Niin tässä videossa olisi nyt Gumball 500e-auton rakentamista taas. Tässä videossa käydään läpi tämän auton takakaarien hitsaamiset, kittaamiset, sitten vetää vähän pohjamaalia sinne niin ja konttia kitataan ja vetää vähän pohjamaalia sinne niin ja viime jakson lopussa sanoin siitä, että kytki alkoi luistamaan tässä autossa, niin nyt meidän pitää tästä vaihelaatikkokin irti ja katsoa, että mikä siellä on niinku vikana. Luultavammekin levy niin loppu, taikka panelaakeri rikki tai kytkin sylinteri jumissa tai jotain, mutta se pitää tutkia ja se käydään läpi tässä kanssa. Ja katsastus koitetaan saada tähän samaan videoon, eli eiköhän tästä aika pitkä pätkä taas vaihteeksi tule. Ja tässä vaiheessa pitää kyllä kiittää teitä kahtojia ja tilaajia siitä, niin että tuo huutokaupat.comin yhteistyö, niin se tuli täyteen aika nopeaan. Silloin kun se julkaistiin, oli perjantai-ilta, niin se oli vähän vielä 300 tilaajata. Sunnuntai-iltana jo yli 4000 tilaajaa sillä kanavalla, ja se yhteistyö onnistui, ja he maksaa sponsorirahoa, ja sillä hommataan sitten autoa, ja se on sitten tulevata kontenttia kesälle. Se on helvetin hyvä, että se onnistui, ja kiitos siitä kuuluu oikeastaan teille kahtojille, että se paljon mahdollistaa touhuja, kun tykkäätte katsella näitä, niin näitä tykkää myös tehdäkin. Mutta tästä oikeastaan mennään nyt eteenpäin ja hoitaan tämän videon promoot. Siinä on Car Verticalin mainos, alkaa kohta ja sitten hypätään takaisin tähän videoon. No niin, tässä oli tämän videon maksettu mainososuus ja meillä se on sponsoroinut tällä kertaa Car Vertical. Car Vertical on palvelu, minkä kautta sinä pystyt tarkistamaan sinun auton tietoja sillä rekisteritunnuksella tai rungon numerolla. Ja jos olet menossa ostamaan autoa, tämä on erittäin kätevä sille niin, että pystyt etukäteen vähän katsomaan infoja siitä autosta ennen kuin sä edes lähdet matkaan niin kuin hakemaan sitä. Ja tässä olisi nyt meillä esimerkkinä, minkälainen se raportti on, jos sinä päätät sen ostaa. Tässä on meillä esimerkkinä Volkswagen Passat. Tämä sovellus näyttää sulle ajokilometrimääriä, varkaudet näyttää, onko se ollut semmosessa, onko se ollut onnettomuuksissa, onko se ollut kaupallisessa liikenteessä, eli vaikka taksina käytetty. Tämä näyttää, missä maissa se on pyörinyt. Tämä on pelkästään Saksasta tullut Suomeen ja Suomessa pyörinyt sitten. Tässä näin on meillä ajokilometrimääriä, mitä on kertynyt siihen autoon. Tämä näyttää olevan aika hyvin jiirissään. Siellä 2013 on 13 kilometriä, eli aika lailla tehtaan kilsat ja se siitä lähtee hyvin tasaisesti menemään ylöspäin, että siinä ei pitäisi hirveitä huijestusta olla tämän mukaan. Tämä auto on ollut kolarissa, tämä näyttää niitä vaurioita, mitä kaikkea siellä on. Tässä on aika helvetinmoinen lista näitä näin. Oikein niin kuin, voisi olla, että se olettaisi itseltä jää tekemättä. Katsotaan noita kuvia, täällä pitäisi olla ne jossain vaiheessa. Tässä olisi nyt näitä kuvia tästä autosta. Joo, on kyllä niin hirveässä kunnossa on tämä näin, että ei tulisi ihan justiinsa itselle mieleen ainakaan mennä ostelemaan tätä. Kyllä, takavalot varmaan saisi tästä autosta otettua. No, siihen on joku hirvi mennyt pötköttämään tuohon tulilasille, niin ei siinä oikein hirveästi tehtävä tää ole autolle muuta kuin Kuusankoski kutsuu. Eihän tässä ole mitään jiitä. Ei mitään jiitä ole tässä näin. En lähtisi korjaamaan tuota autoa enää. Mutta meitä on monen junna, jotkut jää vasemmalle. Tää on myöty pikkusen vajalla 3 tunnilla tää passatti jossain vaiheessa. Ei tosta nyt ihan noin paljon, joka itse en kyllä maksaisi. Tässä nämä on perusinfoja siitä autosta, Volkswagen Passat Farmari 2010 vuosimallia, minkä vuoden moottori siinä on, millä polttoaineella, vaihteisto ja vetotapa ja tämmösiä perustietoja. Ei mitään, tässä on sitten loppujen lopuksi pelkästään tämmöstä kätevää infoa, mitä kannattaa käydä läpi te, jos oot menossa ostamaan autoa eikä ole hirveitä tietoa autoista, niin tämä antaa pieniä vinkkejä edes sulle, että mitä kannattaa tarkistaa, kun oot menossa ostamaan autoa. Mutta joo, tää oli oikeastaan tässä tämä maksullinen osuus ja nyt palaamme takaisin tähän videon pariin. Ei mitään, tossa on alhaalla on linkki Car Verticalille. Siitä saa 10% alennuksen, jos haluat käyttää tätä palvelua. Siitä minun linkin kautta pääsee sinne niin ja saat alennuksia. Jee. Ei mitään, palataan videon pariin, moro. Ja nyt olemme palanneet täältä mainoskatkolta pois, niin nyt siirrymme tämän auton oikeisiin juttuihin. Nyt me edetään tässä oikeastaan aikajärjestyksessä helmikuusta tänne
toukokuun alkuun melkein. Tässä on nyt koetettu saada purkitettua hyvään pieneen pakettiin kaikki jutut, mitä ollaan tehty melkein vuoden alusta tähän näin, että kontenttia on taas aika kivasti. Ei muuta kuin mennään eteenpäin. Et mä nyt sille älyttömän. Näppäsi homma. Tupakoijassa on tehty. Tuolta löytyy aika pehmeä kohta. Koska mä tuon vähän valoa jonnekin, niin vähän tästä tuntuu. Siinä on vähän hiisaamista, mutta kyllä me se saadaan. Näppäsi homma. Mennäänkö läpi sieltä? Ei kai. Ei. Onko varaut? On. Niin, nyt eilen tuossa noin, niin noita takakaaria rälläköitiin tuossa noin ja kaikkea paskaa on siellä, niin nyt pitäisi tää auto laitetaan pihalle ja sitten pestään ja katsotaan, jos se vähän on, näyttäisi vähän paremmalle se auto sen jälkeen ja otetaan sitten hitsaustyöt tuohon noin, niin eihän niitä paljon ollut, pieniä hommia vaan, mutta nyt tuo auto pihalle ja pesu. Joo. Mikä on projektihomma nyt? Penkit irti.
tänään kitataan ja tasotellaan. Tätä ei kannata ehkä kuvata. Melkein oikeilla työkaluilla täydellinen tulos. Tässä vähän reuna, mutta kyllä sen saa varmaan. Tuli tää hyvää tuloksen maalla. Joo. Tällä hetkellä auto ollaan laitettu, niin sisustaa siivottu, mutta nyt taas on siellä hirveä pöly, kun tässä näin ollaan hitsattu ja hiottu ja kitipölyä on siellä ja metallipölyä on siellä ja kaikkea muuta, mutta penkit ollaan otettu irti ja kaikki on putsattu ja sille. Tässä nyt on ollut työnjakona, että minä ja Saku ollaan tehty vähän niinku koritöitä ja Jenna on sitten siivonnut sisustaa ja laittanut sitä, niin se nyt kolmeen Pekkaan aika hyvin ollaan saatu asioita aikaiseksi, mutta jatketaan nyt näillä taas. Töitä on ihan vitusti. Mitä sä syöt siellä nyt? Hei! Älä vie sitä! Jumalauta! Jari! Hei! Tänne se pyöränpultti! Jätkä puotti se! Saipa saatana! Kaiken se sinä syöt! 3 days later. No niin, nyt niin, tässä näin, niin ollaan saatu nuo takakaarien kittaukset ja hitsaukset ollaan saatu valmiiksi. Nyt meikäläinen ruppee tähän vaihelaatikon taisteluun, kun me käytiin tällä pienellä testiajolla, niin sitten rupes vaihelaatikossa tuo kytkin luistamaan, niin loota irti, katsotaan mitenkä silippuna on asbestikiekko siellä, niin ja katsotaan löydetäänkö meiltä vähän ajettua ja käytettyä vai pitääkö ostaa uusi kytkin sitten, mutta katsotaan, kun mä oon saanut sen irti. Eventually. Tuo vaihelaatikko irti siitä, niin ei ollut ikinä irrotettu varmaan sitäkään tiellä näin nyt näyttää. Jolla asetelma meidän pitää se vielä aukasta ja katsotaan sitten minkä näköinen se on se asbestikiekko siellä, niin meillä on vähän työmaa ja on vähän pultteja ja voi sanoa, että nuo ylimmät pultit, niin ne on eri kiva ottaa täällä auton alla pois. Ai että. Alkuperäinen levy on siinä niin ja siinä on joku vähän käytetty, mikä löytyi varastosta. Tämä laitetaan paikalleen ja toinen asetelma. Saavu vaan kerevat. 2000 years later. No niin. Ja nyt ollaan laitettu kytkin tähän, vaihdettiin B-varaosista, mitä löytyi tuolta hyllystä. Mä niitä en muistanut paljon kuvata. Tässä on tämä alkuperäinen kytkin. Tämä ei kovin pahalle edes näyttänyt, mutta sitten no vaihdettiin se kuitenkin. Ja oltiin lopputulokset, siellä saattaa olla painelaakeri jumissa. Ne on myös nyt entrattiin sekkiä. Nyt ei se ensimmäistä kertaa kokeilla tätä näin pihalle tätä autoa. Niin mennään rääkkäämään paskistamään näin. Katsotaan mitä saadaan sitten aikaiseksi taas. Käytiin nyt keskittämässä sitä pikkusen tuossa pihassa ja lopputulossa Saku saa siitä hävisistä kaikki pykälät nyt, että ekan hävisi kaikki muut paitsi pakki ja nyt hävisi kaikki muut paitsi ykkönen, eli teolla yleensä kahtuma mikä se on ollut. 1 eternity later. Nyt on homman tilanne se, että olemme lähdössä. Nyt! Sinne niin! Noni! Ei vittu tästä tuu mitään, Jari, sinun kanssa! Nyt! Istu!
Istu. No niin, istu. Koita tässä nyt sitten viihettä tehdä. 12 seconds later. Nyt olisi tarkoitus lähteä käyttämään tätä kumipalloautoa katsastuksessa. Katsotaan miten pitkä vikallista sieltä tulee. Toivottavasti ei järkyttävää. Ja kyllä tätä nyt ollaan väännetty ja käännetty silleen, että pitäisi mennä läpi te, mutta ainahan siellä voi ottaa väliä jossakin alustassa tai vastaavassa olla, niin lähdetään katsomaan se ja me lähdetään käymään nyt te, millähän konttorilla se nyt oli, en muista sen nimeä, mutta Suoninjoella lähdetään käymään konttorilla, se on tässä nyt lähin konttori, Leppävirralta tieltä näin, tai voi olla, että Lepikälläkin on konttoreita kyllä, mutta mä nyt käyn Suoninjoella, Suoninjoki on place to be, mutta lähdetään käymään siellä nyt ja kohta lähdetään ajelee. Later. Tullaan tuo meisu tuolta noin nytten. Jee jee. Nyt ollaan Suoninjoella katastuskonttorilla tässä näin ja me on katastusmiehellä nyt kynsissä tuo meidän 200 Daniel tossa noin. Ja lähdetään kahtomaan, että Ei se hyvältä kuulosta. Kilisee ja kolisee joka kohdasta ja tuossa matkalla tänne kuulosteli, kun painelin jarrua, että siellä on varmaan jarrusatula irti tai jotakin muuta, mutta katsotaan. Kyllä ne kertoo, mikä siinä on vikana. Puolesta toisillaan jarruteloille, sen tiedän enkä mahda mitään peloille. Tää auto vaikka onkin huippukuntoinen, on itse virkaintoinen. Aina kun mä katson niin, hän kirjoittaa korttiin, tsa-tsa-tsa-tsa-tsa, siihen luon vilkaisun, saan murhaavan mulkaisun. Noon ostoillekin, tää pistetään ja meikäläistä käsketään, ratista pitämään hän milloin ryhtykään autolani pieksämään. Pitikö se käppäri siinä tarpeeksi tai jarrut ylipäätään? Ei siinä ihan hyvin, mutta käsenjarru jää ainakin aika reilusti päälle. Joo, se on siinä voi olla häiriön poikasta. Käsijarru varmaan, eikä käyttöjarru, mutta se kehitti hyväksi tuo käsijarru, piti ainakin katastuksessa, mutta nyt on melkein lukossa, että pienellä laitolla leimalle. Saatana keskeltä tuo vitu käsijarru. Tuolla tuo vitu vaijeri tuolla. Ei laahais vittu, kun ajaa himaan tällä lähellä. Tuon ylimmän tukivarren tuo sisempi pusla on ihan paskana. Joo, no niin kyllä. Pyörä heiluu tolle. Joo, se pitää laittaa vaihtoon koko perkele renttuu siihen. Niin. Ja tuolla apumiehen puolella edessä on jouspoikki. Kun nättiä. Se korjataan silleen, että katkaistaan vähän lisää. Kyllä se siitä. Pieniä juttuja. Pikkujuttuja.
Mutta ei paha. Ei paha. Laittoo vielä kuitenkin tuossa autossa ihan jonkun verran, mutta tää on tämmönen helvetin hyvä väliarvio tässä. Kyllä, näin, että mitenkä suohaan tämä näin. Niin. Tervetuloa uudelleen. Kyllä me tullaan. Ja luultavamminkin jatkossakin tullaan käyttämään tämän paikan palveluja muutenkin nytten. Niin. A few moments later. No, niin hylkyhän sitä tuli. 3 hylkyä ja 2 korjauskehotusta. Seisonta jarrulaahaa, takatukivarre, laakerointivälykseli, eli siinä on koiranluuni, niin siitä oli kumit oli paskana ja jousi on katkenut eessä, lähivalon suuntaus on vähän liian ylös ja äänimerkki ei toimi, no ei ole äänimerkkiä tuossa noin. Hyvin pieniä juttuja, mutta niin pitää katsoa nuo kaikki kuntoon nyt tässä. Tämä oli hyvä tämmöinen väliarviointi vähän niin kuin tälle autolle, että ei ole ihan toivotonta tää touhu. Vielä on hyvin paljon muutakin rakenneltavaa tähän autoon, niin sama se on melkein ruveta rakentamaan kaikkea ja käy jälkitarkastuksessa sitten, kunhan käy. Tässä on kuukausi nyt aikoo tällä lapulla, niin onko meillä nyt edes vähän päälle kuukausi muutenkin siihen ralliinkaan, että niin ei mitään. Jatketaan näillä ja mennään takaisin tallille asentamaan. 6.5 hours later. No. Mitä? Onko mä edessä? Se ei, sinä ole edessä. Sä oot tuossa laijassa, niin kuin näkyy tuosta noin ihan kivasti. Sille. Hello, sä oot siellä. Nyt meillä on tässä näin, niin projektina on tällä hetkellä, niin tuo... Vikalistassahan meillä nyt, en mä tiedä, mitenkä mä lähden tämän nyt, en mä osaa. Eventually. Yes. Elikkä mikä meillä on nyt homman juju? Mitä sä oot tänään tehnyt? Vaihtanut yhden tukivarren tuonne ja kiristänyt jarrusatulla. Siinäkö on niin kuin päivän jutut? Kyllä. No niin. Haluaisitko sinä lukea vaikka, että mitä tässä meillä niin kuin vikalistalla niin kuin oli niin kuin katsastuksesta muutenkin nyt? Niin? Seisonta jarru, laahaa ja takatukivarren laakerointi, välyksellinen oikealla ylempi, jousi katkenut edessä oikealla, lähivalon suuntaus liian ylös edessä oikealla. Korjauskehotus, valaisimet ja sähkölaitteet, äänimerkin antolaite puuttuu. No mitäs me ollaan nyt saatu korjattua tästä? Se tukivarsi ja... käsijarru. No niin, eli nyt se ei niinku vitusti laahaa enää ja nyt meidän pitäisi ruveta etujousta vaihtamaan siihen, niin... Niin, en tiedä. Onko jotain muuta lisättävää tähän kriittistä nyt? Ilman muuta. No niin, se on hyvä. Mitä sanoit? Työllikö on jäähäri ja humpat? Humpat ne laitto siihen niin jo, mutta... No jäähäri pysyy melkein sisällä. Siellä oli pieniä ongelmia moottorilohkon roppujen kanssa tuota noin. Kyllä se ajokunnossa, sillä käytiin maanantaina ajamassa, mutta nyt no ohjauksen renttut oli niin hirveässä kunnossa, että tänään atletit vielä leimalle se, mutta maanantaina käytiin testejä, jolloin oltiin, että ei pysty. 60 oli rattimännö silleen, tälleen näin. Juu, ei. Melkeinpä nytten, niin me voitais vielä tähän autoon, niin ottaa tuosta nuo koelaput ja vetää vaikka ruuveilla kiinni tuohon puskuriin ja niparilla kiinni taakse, niin Iidalle on valmis huomenna tämän näin, että voi vie katastukseen tämän näin, kun tässä ei ole kilpiä ollenkaan, niin pitäisi olla ne punavalakolaput taikka sitten koekilpit, että sua aijat tällä näin nytten, niin laitetaan ne, ajetaan tämän vaikka tuonne meille pihaan ja tuo sua jää ottamaan seuraavaan asennushetkeen sitten sille, niin että... Onnaisiko se ei sua ohtaa ihan... Tuohon kohti. Joo, no siitä tullaan vähän vertakin. Siihen tuli nyt muistutelma tuli siihen. Työtapa turma. Niin. Oi voi. Kokkeilla lähtee, että mä kyllä käyn. Nyt me vaihdamme meidän kilppuriin hyvin ammattimaisesti jousen, vaihdoimme, eli otimme irti ja katkaistiin, katkennut kohta pois ja nyt se on fucking nice, nyt auto pihalle ja
käy vähän ajamassa sillä ja kokeilemassa miten se käyttäytyy. Ja Iidan Volvo kanssa pihalle ja huomenna ottamaan katsastusta vaan. Yeah. 2000 years later. Siellä näkyy leima 5 feet 23. Hyväksytty. Maistuu, maistuu. Wow. Viimeksi ollut tieliikenteessä tämä auto, niin tämä on poistettu liikenteestä 29.9.2017, niin se on taas tien päällä. Ja pienellä laitolla leimalle ei mennyt kuin, mitä se oli, helmikuussa aloitettiin ja nyt on toukokuun alku, niin se on nyt. Niin 40 minuutissahan tää hoidettiin, että nämä on helppoja ja mukavia hommia, että saa näyttämään tämän autourheilun vähän liiankin helpolle aina välillä, kun laitetaan kaikki kivaan pakettiin. Kaikki kuvaamateriaali olisi, niin tää olisi viikon pituinen video. Niinpä. Jari, Jari, Manu. Ravia, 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 ravia. Katsot videota ja mulla on mikki täällä, niin mä selostan. Avaraluonto. Äärimmäisen avaa. Tänään meillä on norppia ja tämmönen joku ihme, tämmönen tappajakoira. Ajattelen, vappana pidetään tämmösiä murhaajakoiria. Nehän tulloo ja syö niinkun kaiken. Oot sä kiltti poika? Onko se paha poika? Sulla on väkivaltapanta kaulassa ainakin. Jarilla on väkivaltapanta, mutta niin on Manullakin Lappiksella. Se ei oikein ole yhtä testosen näköinen tuo pörröinen hylje tuo väkivaltapanta kaulassa. Nyt tullaan bisnespuhelua. Ei mitään. No niin, nyt me saatiin tähän näin tämä katsastettua tämä auto. Kyllähän se pieni taistelu oli, mutta eipä siinä. Sieltä katsastuskonttorilta ei tullut kuvattua hirveästi, ihan muutama kuva ja klippi vaan, koska se oli jälkitarkastus, niin ei siinä mitään sen kummallisempaa ollut. Että kaikki viat sitä saatiin korjattua ja katsastusmies sanoi, että pikkusen kyllä vielä laahas jarru tuolla takana, niin se sanoi, että kattokee vielä se kuntoon. Me aloitetaan se kuntoon, mutta se antoi kuitenkin leiman nyt ja kaikki on ihan ok siltä puolelta. Takajarrut pitää käyttää vielä siitä auki, mutta ne varmaan nyt jää sitten seuraavaan osaan sitten. Ja tai se hoidetaan ehkä vaan, eikä edes kuvata, koska kukaan noita jarruhommia jaksaa tehdä, ne on tylsän näköistä ja kaikkea. Mutta nyt seuraava homma, että mä laitetaan tää jakso oikeastaan nyt tähän näin. Ja sitten seuraavassa osassa ruvetaan nyt, niin tarkoitus ruveta hiomaan ja maalaamaan tätä autoa niihin sillä suunnitelmalla, mikä mulla nyt tässä ollut, eli saksalaiseksi poliisiautoksi. Eli semmonen ysärikasari poliisiauto, laittaa johonkin havainnekuvaa ehkä jotain, en tiedä. Semmonen, ja sitten tulee vilkkuja ja välkkyjä ja ihan kaikkea semmoista niin tyhmää, että katsotaan pysyykö tässä kilvet mitenkä pitkään sitten kun ajetaan siellä rallissa ja kaikkea muuta, mutta se on sitten seuraavaa osaan ja tää on nyt tässä ja kiitos kun jaksoit katsella ja tilatkee kanavaa jos kiinnostelee lisää kaiken näköistä hölmöä kontenttiaan tälle kanavalle tarkoitus tänä kesänä laittaa, että tämä on yksi niistä ja tämä on vienyt aika paljon aikaa, mutta tässä samalla ollaan myös touhuttu hyvin paljon muitakin juttuja, että tietokone on ihan punahehkussa, kun on niin paljon tavarata ja kovaa levyttää, että niitä pitäisi tuutattua pihallekin jossain vaiheessa, mutta tämä oli tässä, ei muuta kuin kiitos ja näkemiin taas. Minne ne koirat meni? Päänen näin! Jari! Otto!